Esitelläänpä Thermacell-pullojen täyttöön tarkoitettu adapteri. Näitähän saa muutamalla eurolla lukuisista nettikaupoista. Tämä on kätevä apuväline, kun täyttää itse Thermacellin pulloja. Toki voi täytellä suoraan pullostakin, mutta yleensä kaasua menee silloin helposti paljon hukkaan. Näistä pulloista on poistettu etukäteen venttiili, joka estää kaasun kotitäytön. Sitä venttiilin poistoa en nyt näytä, koska siitä löytyy netistä jo satoja videoita. Asetetaan tämä adapteri tähän Thermacell-pullon venttiiliin ja työnnetään täyttöpullon venttiiliadapteriin ja aletaan täyttää. Ja kaasupullo lähtee nopeasti täyttymään ilman, että se vuotaa lainkaan tuosta liitoksesta. Välillä voi vähän painetta päästää pois, niin saa aivan täyteen tuon pullon. Sitten vielä painetta pois. Tämmöisellä adapterilla saa tämän Thermacellin pullon aivan täyteen, helposti ja nopeasti. Kannattaa hankkia tällainen messinkinen adapteri.